Retrix on törkeä vitun lagi. 40 vitun 3 vitu. Mitä? Mä olin just ottamassa asetta esiin ja ampumassa. Oi niin, jumalauta. Toi oli ihan vitun tyy. Mitä? Minkä takia tällaiset vammaiset nimet? Koska sit kukaan ei tiedä, ketä me ollaan. Okei. Okay. Se on itse asiassa hyvä pointti. Varsinkin, koska Rauski saa valita, että kuka on murderer. Ai. Ja Rauski pystyy myös näköjään lentämään. Mä menen jolotan. Mitä? Mitäs? On se hengis? On. Tässä se fall damage. On siis periaattees, että jos tarpeeks putoo, niin kuolee. No, eiks tää on muka tarpeeks? Voi nyt jumalauta. Hacks. Käyttikö se noclippiä se paskeinen? I call hacks. En mä mitään noclippiä käytä. Okei. Tulkaa tänne, mä ammun teet. Mä ammun teet kaikki. Mä oon hyvis, mä oon hyvis. Ei. Se ei ollu se. Mä yritin sanoa, se on useista systeemi hei tolleen, että sä ammut kaikki viattomat ekaks. Ei, ei vittu, ei, kun se lataa tätä saatanan asettaa. Ei, ei, maistakaa puukko. Jumalauta. Pinnes puukko lens, vittu. Sä oot niin huono, Retris, jumalauta. Hei, please, auta mua, Mikko, auta. En mä, menkää vittu, mä... Mikko ja pappa. Minne vittu te nyt lähit? Mä näen tähän huoneesta, että se pääsee huoneen. Ei! Kaada tuoli, jumalauta. Jesus Christ. Kato, se oli Mikko. Ai sieltä. Mikko, se oli Mikko. Noniin. Ja nyt tuolit. Noniin, tuu tänne. Jossain sen sisällä on varmaan. Mitä vittu nyt tapahtuu? Retrix jäät. Joo, sä olisit lentää ulos. Näin tais käydä. Mitä vittu? Ei. Meitä on kolme. Nyt, niin. Ei, shh, nyt kuka ei liiku? Missä on kuka? Varo sitä! Ei teillä olis mitään todistaa, se vaan ampuu. Vitsi kyllä, se vaan ampuu. Vitu tyly. Viski. Mitä? Mitä vittuu? Mis mä lensin AFK-ohon? En mä tiedä, mä ammuin iso kerran. Ai. Kuka on hieno peli? Kuka on rankkiva lauta? Hei, mitä vittuu jätkät? Auttakaa. Ei se... What? Ei tässä ole mitään järkeä. Miks sä ammuit viattomaan? Proto, auta! Ei! Älä tee sitä! Ei! Mä en oo ikinä näin. Aha. Selvä. No siis. Ei! Ei, se on se toinen! Tuu. Ei. No kuka vittu Rauski? Kuka vittu juoksee tolleen toista kohti vittu? Retris, auta! Minkä takia te juoksitte vaan karkuun? Kun sä oot paska jätkä vittu. Siis, tota tuoli. Voiks sä nyt kuolla, please? Oh! Oh, yeah. Siit tullaan vittu tuolilla. Tää asettaa Rauski. Tonne 90 mega paket. Mä oon sun takana! Ei! Mä hoidan sua! Mä voin auttaa sua! Mä voin auttaa sua vittu. Kuka on Romeo? Mä seuraan Romeo. Ei ole Romeo, Romeo! Romeo murhaaja. Nois! Äijä! Kiitos, Rauski. Ei, tuotte kaikki mun vieressä taas. Menkää pois. Siis äkkiä. Miks me kaikki spawnataan tästä yhdessä? Oskar on mun... Okei, okay, no niin. Jone. Mitä? That's not nice. Meikä on fiso ja mulla on pieni muna. Vittu, ei normas, vittu. Voi nyt vittu. Et ikinä arvaa, kenen voi pysyä. Vittu. Oh shit.
Tervetuloa. Oh my god, vittu, toi on siis kuumottavaa. Vittu. Jos mennään samaan aikaan, se me tappaa molemmin. Oppa. Ei, nyt mä juoksen. Hei, me juostaan. Voi nyt juu. Hei, missä pyssy on? Sulla on se. Oh my god. Ei, wow, mitä vittu. Oli se se vai? Oli. Oli. Ei vittu, promo on näkään. Mä oon niinku jolo. You must be this guy. He's wearing a turkos shirt. EI! Missä se ase on? Onks se siellä tornis? Tai muuten käydä hakea sitä siellä. Joo, missä siellä se on? Missä siellä se on? Kuinka monessa kerros? Oh god no! EI! Siis kuin vitu feili sä? EI! Jätkä niinku... I swear to god, se vittu osuus! Miss... Miten sä pääsee pois? Jäät sinne nyt vaan. No miksi? No just oli heittämässä sitä puukkoa. Help! I need help. Se on fisu. Sen tietää heti kun sen sanaa I need help. Mä sanon joka kerta sen. Sä oot ihan fisun tyhmä, mä sanon aina niin. Sä oot vitun tyhmä. Sun logiikkas on niin vammasta. Sä oot logiikka. Mun naama on sattuma. Sä oot vammanen vitu. Okei, Delta on pahis. Delta on pahis! Delta on pahis! Okay. Mikä vitu? Kuka on Delta? En mä tiedä, mä sanon pahis. Minkä värinen paita sillä oli? En mä, joku vihreä. Sellainen perkeleen vihreä. Siellä se on. Ei vittu, pakko säikäytellä. Sori. Siis menee sun selä takaa ruutu. Ei perkele, mitä? Ai, sä täällä mä en pyytänyt apua tällä kertaa, niin ei se voi olla minä. Ah, okei. Okay, no niin, mun hyvä logiikan mukaan. No niin, et sä osaa sitten, koska sä et pyytänyt apua. No niin. Hubble. Se on fisu vittu, se on siellä kivillä, ammu se. Älkää ampuko mua, ei, mä oon just se! Ei saa ampua. Ammu se oikeesti, siellä se oli. Ei, sun selän takana sun pahis. No mitä? Ei! Jos se vittu olisi ollut minä, kai mä nyt vittu olisin jo puukottanut sut, kun sun se oli se vitun ase! Niin, mutta oli niin siistin näköistä, mä olin nähdä se. Se teki susta afkiin, kato. Joo. By all logic. Mä oon vaan silleen, et jee. Yeah. Sit... EI! Oh my god. Proto! Proto! Ja miks sä ammut mut aina? Sä olet... Sieltä se ui. Mitä vittu se ui ilmassa? Miss vittu mä oon? Ei vittu Hubble. Oh, nyt se on Richard Rauski. Ei vittu sä tietit! Rauski sano se taikasana. Aina kun Fisu sanoo, et Hubble, niin se... Mä sanon aina Hubble vittu, Hubble. Sit sä oot sä nyt. Joo, ammu mut sit. Ne on pakko. Kuka ei mulla vittu asetta. On India? Kenellä on asia? Asie. Juliet on pahis. Ei mulla oo asia. India on pahis. Vittu Romeo, voi nyt jumalauta. Double kill! Yeah. Noniin. Voiko sä nyt ampuu sen? Ei, no siis ei, pitää ladata se. Nyt on vaan vierekäs. Mitä sä nyt vittu ampuu sen? No kun mä en voi ottaa sitä aset silloin kun se on mustana niin, tätä ruutu. Miks sä ammuit mut vittu? Voisko sä sanoa kiukuttelet siellä jotain? En mä kiukutellu, mä vaan epäilin sua. Niin. Ei kiukutella. Kauhee, ampuu. Eiks se on alfa? Se on no. Se, varo. Ei mulla oo mitään minun puolustautuu. Hai se ase. Missä se on? Siellä mihin mä kuolin. Noniin, mihin sä kuolit? Sinne, missä oli. No joo. Vittu Fisu, sä hävisit tän pelin vittu. Mä oon aina tää vittu Netheris. Se on aina Fisu. Hirveet kiukuttelu vittu. Se on, se hymyili vittu, se on Fisu. Vittu. Sä, no, sä todistai, vittu, todistai. Aina! Okay. Aina! Ei jumalauta! Mä oon täällä salaa nukkumassa. Ei, älä mene sinne! Mihin sä meet? Mitä? Kuka se oli? Ja mihin Zappis meni? Ei! Kuka se on? Ei! Perfectly sane alien.